Tervetuloa tutustumaan Lehdon päivitettyyn strategiaan. Teimme strategian yhdessä henkilöstömme kanssa. Esityksessä tulemme keskittymään strategisiin tavoitteisiin, kilpailutekijöihin ja strategian raameihin. Strategiakausi on tältä vuodelta vuoteen 2026. Ihan ensiksi tausta meidän strategialle. Me haluttiin vastata yhteiskunnan ja asiakkaan haasteisiin ja ongelmiin meidän strategialla. Asiakkaat haluavat asua ja käyttää tuotteita, jotka on edullisempia ja ekologisempia. Kustannusjohtajuudella vastaan yhteiskunnan ja asiakkaiden tarpeeseen markkinatilanteesta huolimatta. Rakentamisen toimialan hiilijalanjälki on painava. Otetaan esimerkki asuntopuolelta. Kotitalous, perhe, yksilö, pariskunta, pääkaupunkisella, joka haluaa ostaa uudisasunnon. Kun ne asuvat siinä asunnossa, siihen asumiseen menee 40-60% kotitalouden tuloista. Sama Berliinissä, sama kotitalous, sama perhe tai yksilö, kun ostaa Berliinissä uudisasunnon, hänellä menee 20-40% kotitalouden tuloista asumiseen. Mitä se merkitsi sille kotitaloudelle, jos hänellä olisikin 20% enemmän käyttävänä muihin kuin asumiseen, palveluihin, ostoksiin, matkustamiseen, mihin tahansa? Mitä se tarkoittaisi kansantaloudelle, jos jokaisella ihmisellä tai kotitaloudella olisi 20% enemmän käyttävänä muuhun kuin asumiseen? Strategiatyön taustalla voidaan nähdä kolme eri taustatekijää. Ensimmäinen on meidän oma toimintamme ja suorituskykymme jo aikaisemmin. Meillä on ollut kannattavuudessa haasteita. Meidän aikaisempi strategia ei ollut tarpeeksi fokusoitunut, että sitä voidaan implementoida ja saada siitä hyötyjä irti. Samaan aikaan koronan aiheuttama jälkiaalto kustannusten nousussa muutti maailmaa. Ja nyt vielä Ukrainan sotatilanne on tehnyt markkinasta huomattavan paljon epävarmempaa. Nämä täytyy ottaa huomioon totta kai strategiaa tehdessä. Ja ennen kaikkea näiden kahden jälkimmäisen syyn takia ensimmäiset vuodet menee kannattavuuden parantamiseen, operatiivisen toiminnan parantamiseen ja kassaviran varmistamiseen. Tässä on meidän strategian iso kuva ja raami. Meidän strategia jakautuu asunnoille ja toimitiloille. Me ollaan tehty nämä strategiat erilleen toisistaan. Aikaisemmin oli hyvin yhtäläiset ja huomattiin, että kun meillä on kumminkin täysin erilaiset bisneslogiikat ja asiakkaat, on parempi tehdä ilman kompromisseja omat strategiat kummallekin palvelualueelle. Tässä on myös esitetty meidän kehittämisen näkökulmat, joihin palaamme vielä myöhemmin esityksessä. Mennään sitten meidän strategialinjauksiin toiminnoittain ja aloitetaan asunnoista. Puukerrostalot ensin. Me tullaan jatkokehittämään puukerrostalotuotetta. Ja sen jälkeen strategiakauden aikana me halutaan kasvattaa sen volyymia. Tämä tulee vaatimaan parempaa yhteistyötä kaupunkien kanssa ennen kaikkea kaavoituksessa ja rakennuslupaprosesseissa. Kysyntä me nähdään todella vahvana ja voimakkaasti kasvavana. Sitten meidän betonikerrostalotuote. Siellä me tullaan kehittämään meidän kilpailukykyä ennen kaikkea kustannustehokkuutta parantamalla. Ja siinä meidän isoimmat tekijät on kaava- ja suunnittelutehokkuuden keskittyminen paremmin kuin aiemmin oli. Perinteinen modulaarisuus, missä me ollaan jo hyvin pitkällä, mutta sitä halutaan jatkokehittää, että me saadaan enemmän irti siitä. Meidän teollinen esivalmistus ja kaikkia näitä yhdistävä tehokas toimintamalli. Toimitilat. Toiminnassa tullaan keskittymään ennen kaikkea alueille, joilla meillä on kilpailukykyä. Toimitilat keskittyy lyhyellä aikavälillä pelkästään kannattavuuden parantamiseen ja riskien hallintaan. Tämän odotetaan laskevan myös meidän volyymia. Putkiremontit. Lehto myy putkiremontit liiketoimintansa nykyisen strategian ulkopuolisena toimintana sekä parantaakseen rahoitusasemansa. Aiemmin meillä oli strategiassa useampia fokusalueita. Nyt me ollaan keskitty kolmeen, jotka on meidän mielestä meidän asiakkaille, yhteiskunnalle sekä meidän kilpailukyvylle tärkeimpiä. Niistä asiakas, tämä on varmaan kaikilla sama asia, kaikki haluavat olla hyviä asiakkaille. Ja mä uskon, että me ollaan oltu ja tehty paljon hyvää työtä asiakkaiden eteen, mutta siellä on parantamista. Me voidaan ymmärtää asiakkaasta huomattavasti vielä paremmin ja mennä ihan yksityiskohtiin, miten me voidaan tehdä asiakkaan elämästä helpompaa ja parempaa. Tähän tullaan keskittymään. Toinen megatrendi koko maailmassa on totta kai kestävä kehitys ja hiilijalanjälki. Tässä meillä on erinomaisena keihäänkärkenä puukerrostalotuote, joka on jo lähtökohdiltaan vähähiilisempää kuin normaali rakentaminen.
Myös teollinen esivalmistus auttaa meitä muissakin tuotteissa tekemään vähähiilisempää ja kestävämpää kehitystä kuin normaali rakentamisessa. Tämän takia kestävä kehitys oli meille hyvin luonteva strateginen valinta. Ja tärkein näistä kustannusjohtajuus. Sen avulla me voimme olla parempia asiakkaille, investoida asiakkaaseen enemmän sekä investoida kestävään kehitykseen. Mennään kustannusjohtajuuteen vähän syvemmälle. Kustannusjohtajuuteen pääsemiseen tarvitaan monia asioita. Täytyy olla hyvä kaavatehokkuudessa, suunnittelutehokkuudessa, tuotantotehokkuudessa ynnä muuta. Sen lisäksi on uusia asioita koko meidän alalla, mitä viedään eteenpäin. Ja ennen kaikkea me ollaan jo hyvin kokeneita siinä, mutta me ei oteta vielä kaikkea irti. Ja niitä pitää edelleen kehittää. Nämä on modulaarisuus, teollinen esivalmistus ja oma suunnittelu. Näiden avulla me uskotaan, että me tullaan ottaa kustannusjohtajuus meidän alalla. Silloin kun nämä toimii hyvin, sekä modulaarisuus että ennen kaikkea teollinen esivalmistus, me uskotaan, että meidän liiketoiminta on myös skaalautuvampaa. Se ei ole enää niin paljon resursseista riippuvaista. Mennään asuntoihin tarkemmin. Asunnoilla meidän visiona, meidän tavoitteena on elämisen uusi aikakausi. Jokaisella on oikeus asua ekologisesti ja edullisesti. Me tulemme tekemään asuinkerrostaloja Ouluun, Tampereelle, Turkuun ja pääkaupunkiseudulle. Me tehdään niitä puusta ja betonista. Me emme tule tekemään rivitaloja ja omakotitaloja. Asiakkuuksissa tulemme keskittymään ennen kaikkea kuluttaja-asiakasosuuden kasvattamiseen. Instituutilliset sijoittajat, heidän osuus tulee pysymään samassa ja uskomme, että piensijoittajien osuus tulee pienenemään. Meidän strateginen fokus puukerrostalotuotteeseen ja sen haluun kasvattaa sen volyymia tulee vaatimaan parempaa yhteistyötä kaupunkien, viranomaisten ja poliitikkojen kanssa. Tälle puukerrostalotuotteelle, vähähiiliselle tuotteelle on todella kova vaade kaupungeilta, yhteiskunnalta. Samaan aikaan se on tällä hetkellä kalliimpaa kuin betonirakentaminen johtuen kaavoituksen vaatimuksista, johtuen rakennusmääräyksistä ja johtuen rakennuslupavaatimuksista. Tähän tarvitaan parempaa yhteistyötä meidän firmojen ja viranomaisten poliitikkojen kanssa, että me saadaan puukerrostalotuotteesta vielä saavutettavampaa. Asiakaskokemuksen kehittämisessä liiketoiminta keskittyy muun muassa vahvaan asiakasymmärrykseen, entistä tarkempaan segmentointiin ja asiakaspolun kehittämiseen. Kustannusjohtajuuden kehittämisellä luodaan asiakkaille asumisen hintatasot saavutettaviksi. Yhteiskunnalle samaan aikaan saadaan elinvoimaa kansantalouteen ja meille firmalle parempia kannattavuustasoja. Lehto on jo edelläkävijä modulaarisessa ja teollisessa esivalmistuksessa. Niiden osalta näemme potentiaalia sekä jalostusasteen parantamisessa että kilpailukykymme tehokkaammassa hyödyntämisessä edelleen. Lisäksi yhtiö kehittää projektien kustannustehokkuutta muun muassa kaava- ja suunnittelutehokkuuden avulla. Toimintaprosessien ja mallien kehityksessä keskitymme entistä tarkemmin hankevalintoihin ja päätösporttikäytäntöihin. Kestävän kehityksen osalta asunnot palvelualue pyrkii vähähiiliseen rakentamiseen ilman ulkopuolista kompensointia. Mahdollistamme ekologisemman elämisen Lehdon konseptin mukaisissa kodeissa, jotka ovat energiatehokkaita, mahdollistavat kierrätyksen helppouden ja jätteiden lajittelun. Lisäksi kodit ja yhteistilat on suunniteltu vähentämään käytön aikaisia päästöjä ja lämmitettävien kuutioiden määrää. Kestävässä kehityksessä toimia toteutetaan muun muassa noudattamalla konseptin mukaisuutta suunnittelun ja rakentamisen aikana sekä kohdekohtaisella suunnittelulla ja huomioimalla vähähiilisyys niin rakennusvaiheessa kuin asunnon käytön osalta. Lisäksi yhtiö kehittää toimintaansa LEED Gold Homes ja RTS-sertifikaattien mukaiseksi. Kustannusjohtajuuden kilpailutekijä esivalmistuksessa antaa myös hyvät lähtökohdat kestävään rakentamiseen. Hukka minimoidaan teollisessa prosessissa ja jätteiden käsittely on huomattavasti tehokkaampaa. Kokemuksemme puurakentamisesta on Suomessa laajinta, mutta se vaatii kuitenkin jatkokehitystä. Kun operatiivinen toiminta ja kannattavuus on vakaata modulaarisessa puurakentamisessa, tulemme strategiakauden aikana tutkimaan mahdollisuuksia laajentua ulkomaille. Mennään toimitiloihin. Siellä meidän tavoitteena, meidän visiona on ekologiset ja kokonaisedulliset tilat menestykseesi halutuimmalta kumppanilta. Toimitilat keskittyy lyhyellä aikavälillä kannattavuuden parantamiseen ja voimakkaaseen hankkeiden valitsemiseen. Tämän odotetaan laskevan volyymia.
Liiketoimintoja on selkeästi rajattu aiempaan nähden ja muun muassa elinkaaritoiminnot tullaan lopettamaan. Koulu-, hotelli- ja toimistorakentamista tulemme tekemään rajatusti niissä hankkeissa, joissa voimme hyödyntää Lehdon osaamiseen pohjautuvia suunnittelu- ja toteutusratkaisuja. Haluamme antaa osaamisemme ja itse kehittämämme ratkaisut kokonaisedullisesti asiakkaan käyttöön. Toimitilat rakentaa jatkossa tiloja kasvaville markkinasektoreille, kuten teollisuuden sekä varastoinnin ja logistiikan tarpeisiin. Lisäksi palvelualue rakentaa hallimaisia liikerakennuksia sekä valikoidusti monitoimirakennuksia, joiden tarpeen arvioidaan kasvavan suurimmissa kasvukeskuksissa ja tiiviissä kaupunkirakenteessa. Myös liikuntahallit lukeutuvat tuotevalikoimaan. Toimitilat palvelualue keskittyy maantieteellisesti kasvukolmion ja Oulun ympäristön markkina-alueille. Sitten lisätietoa kolmesta fokusalueesta ennen kaikkea toimitiloilla. Asiakaskokemuksen osalta toimitilat kehittää kokonaisedullisia ratkaisuja asiakkaan tarpeisiin ja luottamuksen arvoisen yhteistyöhön. Näitä pyritään toteuttamaan asiakassegmentoinnilla, myynnin toimintamallilla sekä suunnitelmalliseen asiakkuuksien hoitoon luoduilla tavoilla toimia. Pitkällä aikavälillä toimitilat tähtää toiminnassaan kustannusjohtajuuteen, mutta lyhyellä tähtäimellä kannattavuus on strategiakauden tärkein painopistealue, samoin kuin kassavirta ja riskienhallinta. Kannattavuuden parantamisessa painottuvat hankevalinnat, tarjousprosessin riskien ja hintamuutosten hallinta, projektien johtaminen ja hallinta-asteen parantaminen sekä toimintaprosessien jatkokehittäminen. Kestävässä kehityksessä toimitilat syventävät näkökulmaa yhteistyössä asiakkaan kanssa. Lisäksi luodaan puitteita vähähiilisyydelle muun muassa segmenttikohtaisilla ja tulosyksiköiden yhteisillä toimenpideohjelmilla. Strategiakauden 2022-2026 kehittämisen näkökulmia on rajattu selkeästi kolmeen tärkeimpään. Strategiassa on myös panostettu erityisesti toimeenpanoon ja tehty aikaisempaa tarkemmat toimintasuunnitelmat strategian toteuttamiseksi. Tuotteiden osalta Lehto pitäytyy asuntorakentamisessa puu- ja betonikerrostaloissa, mutta toimitilojen tuotteita rajataan selvästi aikaisempaan nähden. Myös putkiremonttien tekemisestä luovutaan strategian ulkopuolisena toimintana. Markkinan osalta yhtiö pitäytyy asuntorakentamisessa aikaisemmin valitsemillaan alueilla. Tosin Ruotsin markkinaan sijoittuvasta asuinrakentamisesta yhtiö ilmoitti luopuvansa jo vuoden 2021 lopussa. Asuntorakentamisessa Lehto siirtyy pienestä asuntokoosta enenevässä määrin paikkakohtaiseen kysynnän mukaan määräytyviin asuntokokoihin. Asuntomyynnissä piensijoittajien osuuden arvioidaan pienenevän, institutionaalisten sijoittajien osuuden pysyvän ennallaan ja kuluttajien osuuden kasvavan. Toimitiloilla markkina-alueita on rajattu aikaisempaa selkeämmin. Toiminnallisten tavoitteiden osalta suuri muutos koskee toimitiloja, joiden volyymin odotetaan laskevan. Mennään meidän taloudellisiin tavoitteisiin. Strategiakauden alkupuoliskolla me keskitymme selkeästi kannattavuuden voimakkaaseen parantamiseen. Yhtiön tavoitteena on tehdä positiivinen liiketulos vuonna 2023 ja asteittain parantaa liiketulosta siten, että strategiakauden lopulla yhtiön liikevoitto on noin 10% liikevaihdosta. Liikevaihdon vuosina 2022-2024 arvioidaan olevan vuoden 2021 tasolla ja kasvavan siitä eteenpäin. Vedetään vielä yhteen meidän strategia. Strategian alkupuolella me tullaan keskittymään kustannusten hallintaan, riskien hallintaan ja rahoitusaseman parantamiseen. Meillä on ollut haasteita tässä menneisyydessä ja nyt se fokus on ennen kaikkea näissä kolmessa asiassa. Sen jälkeen me tullaan tähtäämään kustannusjohtajuuden eri toimenpiteillä ja sitä kautta myös kannattavuuteen. Sitten kun se on saavutettu, me tullaan hakemaan kasvua ja skaalautuvuutta. Koko tämän periodin aikana, strategiaperiodin aikana, meillä on koko ajan mukana meidän fokusalueet. Asiakaskokemus, kustannusjohtajuus ja kestävä kehitys.